Eli yhteistyötila ei ole kaikille tuttu toimintaympäristö, niin ajattelin, että käydään tätä läpi, että miten sinne rekisteröidytään ja miten mennään ja liitytään. Sen vertaa tässä vaiheessa jo heti sanon, että tähän aamuun mennessä sinne rekisteröityneet on lisätty jo sinne toimintatilapohjaan, eli he pystyvät sieltä katsomaan, ja nämä kaikki esityksetkin, mitä tänään ollaan käyty läpi, niin löytyneet jo sieltä. Mutta yhteistyötila on tarkoitettu siihen kommunikointiin, mitä tapahtuu organisaation rajojen ulkopuolelle. Siellä on THL hyvin vahvana taustalla, eli THL sitä ylläpitää ja toteuttaa, mutta siellä on myös STM ja Kanta-arkistot on mukana, eli niitä samoja tunnuksia. Tässä valmistaudutaan tulevaisuuteen tietyllä tavalla. Mutta se on tarkoitettu tämmöiseksi avoimeksi tilaksi. Eli myös sairaanhoitopiirit voivat käyttää ja rekisteröityä sinne ja perustaa omille hankkeille ja projekteilleen näitä tiloja, että ne ei välttämättä tarvitse olla kaikki THL-hankkeita tai projekteja. Mutta siellä on mahdollisuus myös tähän suljettuun työskentelyyn, ja siihen me ollaan nyt myös tämän osalta päädytty. Eli meidän suljettu tila vaatii rekisteröitymisen, ja silloin sitä ei pääse. Näkee tietenkin, että mikä aihe on, mutta ei nähdä, ketä siellä on ja mitä keskusteluja siellä tehdään ja käydään. Ja kirjautuminen menee yhteistuotilat.fi. Nämä ääkköset, aakkoset täytyy vaan muistaa kääntää. Ja tässä muistaa sen osoitteen kanssa, että www ei voi olla siinä edessä, että silloin se ei pääse, koska tämä on salattu sivusto. Eli sen takia tässä on tämä HTTPS. Sen jälkeen, kun sinne kirjautuu, tulee esille tämä pääsivu, missä löytyy tästä yleistä. Ja tämä pääsivun nämä valikot tuolla ylhäällä nämä työtilat, ajankohtaista ja ohjeet on kaikille käytettävissä. Eli niitä te voitte käydä selamassa ja katsomassa ilman, että olette tänne sisälle kirjautuneena. Ja siellä ohjeista erityisesti löytyy, että jos on ongelmia sen rekisteröitymisen kanssa tai salasanan vaihtamisen kanssa, tai jos te innostutte, huomaatte, että on hyvin käyttökelpoinen, niin miten te saatte itsellenne omiin hankkeisiin nämä sivut perustettua tai yhteistyötilaa tehtyä, että nämä on käytössä kaikille. Mutta koska kerran me halutaan teidät rekisteröidä tänne sivulle, niin tässä on nämä ohjeet, miten sinne mennään. Siihen on olemassa erillinen sivu, ja tästä löytyy tämä linkki, ja nämä slaidit, mitä mä nyt näytän, lähetetään yhteyshenkilöille, sairaanhoitopiireen yhteyshenkilöille tänään nyt iltapäivällä, niin te pääsette sitten näiden linkkien kautta menemään näihin sivuihin, että ei tarvitse myöskään sit kirjoittaa ylös kaikkia näitä osoitteita. Eli täällä on erillinen rekisteröitymissivu olemassa, tai sitten kun sieltä täältä kirjaudu sisään, eli tuolta oikealta äärilaidasta löytyy tuo valikko, niin sitä kautta, eli kirjautumisikkunan kautta voidaan mennä. Ja silloin siihen laitetaan tämä, hypätään tämän käyttäjänimen ja salasanan ohi ja mennäänkin tämän rekisteröidy-linkin kautta. Kumpi tahansa näistä on käyttökelpoinen. Rekisteröitymissivu puolestaan haluaa teistä tietää tämän teidän käyttämänne sähköpostiosoitteen, koska siihen sähköpostiosoitteeseen lähetetään tämä kirjautumistunnus. Ja tällä kirjautumistunnuksella sen jälkeen jatkossa te kirjaudutte tänne sisälle. Ja sitten te saatte itse määrittää tämän salasanan. Ja salasanassa tulee huomioida, että kun te laitatte siihen salasanan, niin siellä tulee olla isoja kirjaimia, numeroita, erityismerkkejä, ja se ilmoittaa, että jos se on liian heikko. Eli silloin se ei anna mennä eteenpäin, mutta sen jälkeen, kun se on ilmoittanut, että he hyväksyy tyyliin, niin sen jälkeen pääsee eteenpäin. Muita henkilötietoja, mitä teistä halutaan, on etunimi, sukunimi, ja kaikki muut sitten onkin vapaaehtoisia, eli numeroa ei tarvitse jättää, ei organisaatiota, yksikköä. Mutta se, mitä tarvitaan teistä tietää, on se, että onko te robotti vai ei. Ja eilen, kun tein yhdelle yhteyshenkilölle tätä, niin en päässyt ekalla kerralla, en ole robottitestistä läpi. Se ei ole ihan yksi yhteen helppoa.
Sen jälkeen, kun te olette toivottavasti jo todennut olevanne ei-robotti, niin pääsette saamaan teidän sähköpostiin tiedon et siitä tunnuksesta. Ja se tunnus toimii noin 10 minuutin jälkeen, eli ihan heti ei kannata lähteä kokeilemaan, vaan odottaa kärsivällisesti, että se lähtee toimimaan. Ja kun te kirjaudutte sinne sisälle, eli tämä kirjautumisvalikko, niin laitatte tämän käyttäjätunnuksen, minkä te olette saaneet sähköpostiinne sekä itsenne valitseman salasanaan, niin sen jälkeen te pääsette tänne ympäristöön. Ja me täällä THL:ssä lisätään teidät tähän oikeaan työtilaan, mitä me käytetään. Ja sen takia onkin ihan hyvä asia, että jos te laittaisitte meille tietoa sähköpostitse, kun teillä on tuo rekisteröityminen onnistunut. Et nythän mä olen sokkona etsinyt teidän nimen kautta niitä mahdollisia henkilöitä, mutta onhan siellä sitten monta saman nimistä. Että jos on Maija Meikäläinen, niin sittenhän se on vähän hankala, jos siellä on kolme Maija Meikäläistä. Et jotta me lisätään oikeat henkilöt tänne, niin on oleellista tietää siitä. No miten sitä yhteistyötilaa käytetään? No sitten kun te olette kirjautunut tänne, niin vasemmasta laidasta lukee tämmöinen kuin oma työpöytä. Ja sitä klikkaamalla tulee ne työtilat, mihin teidät on lisätty näkyviin. Ja meillä nyt täällä on käytössä tämä ECDC HALT. Te näette, että tuossa lukee mulla suosikkityötiloina, löytyy tämä PPS sekä sitten HALT ja ne, ketkä on ollut silloin PPS ja on nyt tässä mukana, niin löytyy tietenkin tunnukset jo tähän tilaan. Ja sitten mä näytän teille tätä sivua. Tiedän, että tämä ei näy webinaarin kautta seuraaville nämä tiedot, mutta tämä HALTin sivusto on sellainen, että täältä löytyy tästä etusivustana meidän yhteystiedot. Ja tämä ecdcpps@thl.fi on semmoinen, joka tavoittaa meidän koko tiimin, eli Outin, Emmin, Saijan, minut sekä myös IT-puolelta Teemu Möttösen. Ja mielellään otetaan se vastaan, koska silloin kun se tulee meille kaikille, niin meistä nopeiten vastaaja pystyy teille antamaan sitä vastausta, että sillä tavalla te tavoitatte meidät kaikista parhaiten. Ja toisaalta me kaikki tiedetään, että missä mennään, että mitä yksi on neuvonut, ettei sitten tuu teille 4-5 eri sähköpostia samasta asiasta. Ja täältä sivulta löytyy sitten kaikki nämä koulutusmateriaalit sillä tavalla, että tietenkin olisi hyvä olla sisällä niissä sivuilla. Eli täällä on aika katkaisu, että älkää sitten ihmetelkö, että jos se heittää teitä ulos. Eli koulutusmateriaalista löytyy tämän päivän ohjelma, ja sieltä löytyy sitten ohjelmasta nämä linkit, nämä esitykset. Ja kuten Emmi äsken kertoi, että näitä tapausharjoituksia on useita, niin täältä löytyy näitä tapausharjoituksia paljon. Ja nämä kaikki on tänne tallennettu PowerPoint-muodossa, jolloin te pystytte itse muokkaamaan näitä koulutusmateriaaleja, kun te pidätte alueellisesti koulutuksia. On päällä. Sitten Saija on tehnyt niistä infektiomääritelmistä omat slaidit, että jos te haluatte kouluttaa alueellisesti, niin nekin löytyy valmiina sieltä, että ei tarvitse itse ruveta ruveta niitä puuhaamaan itse, että lisätään nekin vaikka tuohonkin. Nämä löytyy kaikki täältä. Joo. Ja jos on jotain, niin kysykää sitten, niin katsotaan, että löytyisikö meiltä helposti. Kun se on tosiaan niin kuin sanottu, niin se materiaali, mitä meidän julkipuolen verkossa on, niin ne on kaikki PDF-nä. Et me ei tosiaan PowerPointina tai tuollaisena tiedostona voida laittaa tavallaan sinne julkipuolelle. Ja tosiaan niin kuin se on kuitenkin tarkoitettu teidän niin kuin, no isojen organisaatioiden ja sairaanhoitopiirien kautta, jotka niin kuin alueella on näitä nyt sitten niin kuin koordinoi, niin ne on nyt täällä suljetussa yhteistyötilassa. Onko sulla jotain vielä? Kerro. Pari asiaa tästä, eli näistä osallistuvista tahoista. Eli me toivottiin, että sairaanhoitopiiristä olisi 1-2 pari henkilöä, kehen me ensisijaisesti ollaan yhteydessä. Ja heidän kautta sitten lähtee tätä tietoa, että me toivotaan, että he alueellisesti sitten jakaa omille yhteistyötahoilleen niitä tietoja, mitä me välitetään. Että kaikkia ei tänne voida yhteistyötilaa lisätä. Ja sitten taas toisaalta me ei voida kaikille laittaa, että jos ajatellaan, että hän nyt osallistuisi vaikka 150-200, niin semmoista sähköpostilistaa, sen ylläpitäminen on kohtuullisen vaikeaa. Niin sen takia täältä löytyy, ja tämä on tarkoitettu todellakin näiden yhteishenkilöiden käyttöön nämä. Ja pikkasen otan jo
etukäteen tietoa, eli jos te käytte tutustumassa, niin älkää pelästyköön, eli kun me käydään viikon kuluttua webinaaria tästä tallennusohjelmasta, niin tallennusohjelma löytyy jo täältä. Eli meillä löytyy tämä SIP-versio, minkä voi omalle koneelle tallentaa, mutta sitä ei kannata pelästyä, että mitä tällä tehdään. Mä olisin ehkä sit vielä tästä pääsystä yhteistyötilaan ja näistä meidän niin kuin, jotka koordinoi näitä, niin tämä johtuu niin oikeastaan siitä, että kun tää, kuitenkin tämä koordinaatio-ohjausvastuu kuuluu niin sairaanhoitopiireille, että me ei haluta tavallaan täältä käsin niin tavallaan ottaa heidän roolia, että ainoastaan sitten tavallaan, että jos meillä on joku Helsingin kaupunki tai joku muu, joka on iso kokonaisuus ja siellä on hygieniahoitajat, niin tämmöisistä paikoista on saatettu ottaa tavallaan sitten tuonne yhteistyötilaan niin koordinoiva henkilö, jolla kuitenkin on niin monta paikkaa tavallaan hoidettavana, mutta niin kuin sanottu, niin muuten siellä on tosiaan niin kuin kaksi henkilöä per sairaanhoitopiiri, jotka niin kuin opastaa, koska me tulee vähän sellainen, että me tavallaan otetaan niin kuin väärä rooli tavallaan, viedään tavallaan sairaanhoitopiiriltä se koordinaatio vastuu, jos me ruvetaan tavallaan keskitetysti koko hommaa tältä käsin hoitamaan. Ja todella niin kuin sanottu, niin se yhteydenpito on niin kuin sillä muodostuu kauhean hankalaksi, kun se joukko on niin iso ja sitten toisaalta kun ajatellaan, että sairaanhoitopiirin tavallaan pitäisi niin kuin vahvistaa tätä verkostoa tavallaan näiden laitosten kanssa, niin mä ajattelin, että se on niin hyvä, että itse hoitavat tämän homman. Ja sen verran vielä lisäsin tähän, että nytten kun tässä syksy alkaa käynnistymään ja teillä tulee näitä pitkäaikaishoidon toimintayksiköitä, jotka osallistuu tähän tutkimukseen, niin mielellään otamme sähköpostitse niiden nimet tietoon, jolloin me voidaan heille antaa nämä yksilölliset tunnistetiedot ja siinä vaiheessa ne lisätään tänne yhteistyötilaan osassa, missä on tullut reilusti yli 10 tai yli 50kin, niin siinä vaiheessa me ei ihan kaikkia sinne listata, vaan että sitten meillä on erillinen lista ja toimitetaan näitä tutkimustunnuksia, mutta että muutoin niin ne löytyy myös sitten täältä. Mutta että mielellään voi olla, että joku hyppää mukaan vaikka marraskuussa, niin sekään ei ole mitenkään kielletty eikä mahdotonta, että tässä on tätä tutkimusaikaa. Mutta tässä tosiaan niin kuin sanottu, niin me varmaan niin kuin tästä olisi sitten asukkaan tunnus ja tavallaan tämän toimintayksikön tunnus, niin me tullaan sitten varmaan laittaa tarkempaa ohjeistusta tavallaan tuonne periaatteessa tuonne yhteistyötilaan. Kun mä tosiaan niin kuin sanottu, niin viittasinkin, että kun niitä topikoodejakin on, niin siihen toiseen kenttäänhän niitä voidaan periaatteessa käyttää. Mutta sitten tulee tosiaan tarkempaa ohjeistusta, koska se osin liittyy sit siihen tallentamisasiaan kuitenkin periaatteessa. Palataan siihen vaikka ensi viikolla ja todella yhteistyötilassa. Tosiaan sekä tämä asukas että toimintayksikön niin kuin tunnusasia, siinä voi olla pikkasen niissä ohjeistuksessa, mitä käsikirjassa nyt tällä hetkellä lukee, niin se ei ole ihan yksiselitteinen. Ja todella niin kuin sanottu, niin meidän pitää tehdä siinä, me itsekin täällä meidänkin päässä vähän niin kuin pohdittu sitä, että miten se toteutetaan, että mikä olisi kaikista fiksuinta. Sitten niistä aikatauluista, niin siellähän tosiaan niin kuin, niitä voi meille vähän ilmoitella, että millä viikolla tai missä kuussa tavallaan tekee, mutta niin kuin sanottu, niin ei me nyt välttämättä sitä niin kuin hirveän tarkkaa tarvitse tietää, että koska te teette, että itse päätätte sen oman aikataulunne, milloin se parhaiten tavallaan niin kuin onnistuu. Tähän ne, jotka oli mukana siinä akuuttisairaaloiden prevalenssitutkimuksessa, niin tähän halttiinkin liittyy tämmöinen validaatio, että sitten kun me saadaan käsitys ehkä tästä pääkaupunkiseudulla joistain paikkojen niin kuin aikataulusta, että se saattaa olla, että meidän tiimi sitten käy muutamassa paikassa tekemässä niin kuin rintarinnan sitten tutkimuksen, että katsotaan, että tuleeko samanlaisia tuloksia meidän tekemänä ja paikallisten. Mutta niin kuin sanottu, niin se koskee ihan vaan muutamaa paikkaa, mutta nyt sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin onko etäporukka, ei tullut kysymyksiä etänä. Onko se niin, että siellä, onko kaikki jo nukahtanut siellä, mutta niin kuin sanottu, tuleeko paikan päällä olijoille? Joo. Unohdin kysyä tässä toimintayksikön lomakkeessa tämä D-kohta, missä kysytään, että asukkaiden rekisteröinti, jolla on moniresistenttien mikrobien kanta, josta on infektio, niin se mitä mä usein kuulen, kun kysyn tätä asiaa yksiköiltä, niin he sanoivat, että no meillä on yksi ESBL-kanta, niin tätä ei varmaan lasketa niin kuin listauksesta vai rekisteröinniksi. Mä en tosiaan niin kuin sanottu, että me on mietitty tosiaan meidän
täällä meidän keskenkin, että mitä sillä tavallaan niin tuolla rekisteröinnillä tuossa tavallaan niin tarkoitetaan. Meillähän tavallaan, jos ajatellaan näitä laboratoriolöydöksiä Suomessa, niin näähän on tavallaan niin ilmoitettavia. Laboratoriothan ilmoittaa ne tartuntatautit rekisteriin ja yleensähän nämä on niin tiedossa, mutta tuossa me periaatteessa niin jotenkin niin mielletään, että ne on tavallaan siellä niin kuin tiedossa. Tiedossa ja sitten siellä on erikseen kysymys sitten siitä niin niistä eristyskäytännöistä, eikö niin? Mutta niin kuin sanottu, niin tavallaan, että onko ne tavallaan siellä kirjattuna MRS tai ESBL-positiivisena niin kuin potilaana, niin sitä kai siinä periaatteessa tavallaan... Niin kuin. Kyllä mä sen näin, että se on siellä tiedossa. Kyllä mä sen näin niin kuin periaatteessa mielen, että en mielestä, että siellä tarkoitetaan, että siellä on joku ihan oma seurantajärjestelmä niille, vaan tavallaan, että se on niin kuin, siellä se merkintä olemassa. Onko se nyt sitten joku hälytysjärjestelmä tai mikä muut, että potilasasiakirjoissa? Ei potilas, ei asiakashuoneen ovessa. Mitäs sitten? Joo, ei tosiaan ihan samasta asiasta keskusteltu, kun nämä on niitä käännöksiä. Mulla on jotenkin semmoinen niin kuin tämmöinen yleiskäsitys vaan, että kyllä nämä yleensä nämä Suomessa, niin kuin, no ehkä on jotain poikkeuksia, mutta enimmäkseen on tavallaan tiedossa, kun näistä aika paljon keskustellaan ja onko sitten joku, voidaanko ottaa asukkaaksi ja sitten puhutaan näistä kohorttiyksiköistä ja niin edelleen. Että kyllä jos mä niin kuin vertaan johonkin muuhun maahan, niin uskoisin, että ne on aika hyvin tiedossa ja sitä sille ajetaan takaa. Sitten se on toinen juttu sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin ne varotoimet ja eristysasiat. Niin, mitäs meillä vielä? Kokemuksia, että jos me täällä on tosiaan kokemuksia. Jos mä nyt ensimmäisenä kysyn paikalla olijoita, että kuinka moni on jotain tämän tyyppistä tavallaan kartoitusta aikaisemmin tehnyt tämän tyyppisissä toimintayksiköissä, prevalenssitutkimusta. No niin, eli... Meillä oli Pase-hanke silloin, että oltiin... Kerro. Niin. Pase-hankkeen pilottiryhmä. Joo. Oltiin ja vieläkin edelleenkään ei ole tullut vielä niin kuin lopullisia niin kuin tuloksia siitä hankkeesta. Sen puitteissa. Niin, täällä näin. Mitäs sitten täällä on? Maija täällä on jossain muodossa ollut mukana, eikö niin? Näin voi sanoa. No. Niin. No, me ollaan tuolla Keski-Suomessa oltu mukana sekä siinä HALT 1:ssä että HALT 2:ssa ja on todella koko sydämestäni iloinen ja onnellinen, että nyt koko Suomi tietyiltä osin ainakin osallistuu tähän, koska se on hirveän helppo ja mukava tapa niin kuin saada ne tulokset ja sitten on joku mihin verrata. Kun yksinään niitä omia laitoksiaan siellä tutkii, niin ei oikein tiedä, että onko tämä hyvä vai huono. Ehdottomasti niin kuin kannattaa olla mukana ja todella kun sitä aloittaa, niin kannattaa mahdollisimman niin kuin laajasti tiedottaa tälle johtoportaalle. Varmaan olette siitä puhuneetkin ja hyvä olisi, jos niin kuin se laitoksen tämmöinen lääketieteellinen johtaja, on se sitten yleislääkäri tai geriatri, niin olisi mukana tämmöisessä informaatiotilaisuudessa. Mä ainakin aina lähetin, me oli Jyväskylän kaupunki ja siellä on yksi ylilääkäri. Geriatri, niin hänelle lähetin kaikki tämän materiaalin. Sitä mä en tiedä, lukiko hän niitä koskaan, mutta kuitenkin se, että se oli avointa hälle, että hän tiesi, mitä me siellä puuhataan. Että se on niin kuin mun mielestäni tosi tärkeää. Ja sitten tämä on myös koulutustilaisuus, että tätä ei tehdä missään piilossa, vaan tämä mennään tekemään sillä lailla, että koko henkilökunta näkee ja voi tulla kysymään, että mitä te oikein syynäätte ja sillä lailla. Tämä lomake on kyllä nyt tällä kertaa paljon haastavampi, mitä oli
oli niin kuin silloin. Eli se, mitä me huomattiin niitä oireita, kun kysyttiin, niin ilmeisesti muistaakseni niitä ei edes niin kuin julkistettu niitä oiretuloksia, koska ne oli niin epämääräisiä. Mutta oli aivan selvästi, että potilaalla oli hengitystieinfektion oireet, mutta hoito oli virtsatieinfektio. Niin kuin vähän tahtoo olla, että se on ainoa asia, mitä vanhus saa sairastaa. Että tämä, niin kuin sieltä, ehkä sitä olisi pitänyt niin kuin tuoda enemmänkin esille, mutta näin me niin kuin tehtiin tämmöinen päätelmä, että se on aina, on vanhuksella mitä tahansa, niin se johtuu virtsateista, eikä se kyllä nyt ihan näin ole. Ja mitäköhän vielä, mutta tosiaan se, ja todella se oli aika tärkeää, että tämä on tälläkin kertaa vapaaehtoinen, että ei kannata niin kuin ehkä liikoja kuitenkaan sitten yrittää. Ja maailma on siitä muuttunut aika paljon, että voi olla, että sieltä jopa löytyy jotakin niin kuin potilas tämmöisiä kertomuksia, koska kyllä silloin kun me kierrettiin niitä kaikkia, niin se oli aika uskomatonta, että ei siellä juuri hyvä, että nimi oli tiedossa, mutta että kyllähän nämä kunnalliset laitokset oli hyvin, mutta että sen jälkeen ne yksityiset laitoksetkin, niin ne on ostanut joku isompi toimija, että luulisi, että siellä sitten, ja Valvirakin on tähän laatuun sen jälkeen kiinnittänyt erittäin paljon huomiota, että varmaan tilanteet on ihan toisen näköisiä ja varmaan on niin kuin sen jälkeen, niin kuin että mutta todella se, että koittakaa niin kuin jotenkin väkisin saada sitoutettua myös se, niin kuin se yleislääkäri tai geriatri, joka on niin kuin siinä mukana, niin se auttaa sitten. Ja ainakin siinä, kun se palaute annetaan, niin siinä sitten jotenkin järkkäätte sen tilaisuuden sillä lailla, että se sopii myös sille lääkärille. Että se auttaa sitten niitä asioita eteenpäin viemisessä kummasti. Näin mä ainakin kuvittelisin. Voi olla, että on totaalisesti väärässä, mutta näin niin kuin tällä lailla ajattelisin. Mä tosiaan Maija, just tätä asiaa mä olisin niin kuin kans, tuossa korostettiin, ja sä sanot nyt toisin sanoen ja toistat, niin on tavallaan, kun meillä on se tavallaan toimintayksikön lomake, laitoksen lomake, niin tavallaan, että siihen saisi jollain lailla sen johdon mukaan niin kuin täyttämään todella, että mitä me korostin tätä korostaa periaatteessa, olisi mukana täyttämässä sitä laitoslomaketta, koska tavallaan siinä samassa yhteydessä saa tavallaan niin kuin kerrottu, että mitä tehdään ja mitä toimintaa siellä on ja mitä ei, koska yleensä se on aika jännä asia, että tosiaan tuli mieleemme, Maija, sä et ollut tässä alussa, mutta mä vähän referoin näitä teidän laitoskierroksia ja mitä te saitte aikaiseksi, niin se, että välttämättä ei tarvitse kauheasti tehdä, kun asiaa kysellään, niin tavallaan se jo herättää ja parantaa tilannetta. Ja aina pitää pitää vähintään 5 minuutin sessio käsihygieniasta, koska se on ainoa, jolla on jotain merkitystä. Kaikki muu on ihan turhaa ja höpötystä. Joo, ja mä vielä ihan pienen asian, saanko mä noihin edellisiin Maija-asioihin, jatka sitten. Joo. Kysynyt Maijalta. Joo, mä vielä ihan siihen, kun Maija viittasi siihen, että tosiaan niin kuin sanottu, on ollut yksinkertaisempi periaatteessa halta aikaisemmin, että siinä on katsottu vain antibioottia ja tosiaan niin kuin sanottu, niin indikaatiota ja tosiaan kaikilla tosiaan ollut virtsatieinfektio, vaikka on hengitystieinfektion oireita, niin mä oikeastaan, mun tulkinta on tässä, että minkä takia tätä käsikirjaa on tältä osin täydennetty, niin se johtuu just tuosta syystä, että tämä ongelma saataisiin niinku esille. Et se on niinku se syy, minkä takia tämä on nyt muuttunut monimutkaisemmaksi, johtuen tästä monimutkaisesta ongelmasta. Et se on tavallaan niinku valitettavaa, mutta se on niinku ainoa tapa tavallaan tuoda tämä asia ja ongelma esille, että sen takia se on vähän työläs. Mä olisin kysynyt Maijalta vielä sitä, kun me nähtiin niitä teidän tuloksia, ja siellä oli niitä toistettuja juttuja, niin tapahtuiko, siis sun kokemuksesta vaan, että tapahtuiko siinä jotain asennemuutosta tai muuttuiko se jotenkin helpommaksi tai vähemmän vaikeaksi se homma sit niinku niillä toistokerroilla? No, periaatteessa, kun tämä haltti tehtiin oikeastaan vaan niin kuin Jyväskylän julkisen puolen laitoksissa, että se oli sitten, kun me kierrettiin ne kaikki Keski-Suomen laitokset, niin kyllähän siellä nyt niin kuin asiat on hyvin, mutta älkää pettykö, että kyllä niiden oireiden löytyminen sieltä niistä papereista niin on varmasti aika työlästä, ja löytyykö niitä ollenkaan. Tässä emme-esityksessä kerrotaan kaikki kauhean tarkasti, ja sitten sitten keskittykää siihen antibioottiin, eli se on niin kuin mun mielestä, ja tulevaisuudessa mun mielestä se on niin kuin hyvä indikaattori sille, että yksinkertaista seurantaa, eikä mitään semmoista, että kaikki maailman asiat pitäisi tietää, että tässä on niin kuin pikkusen
menty. Tämä on sama, jotenkin copy-pastattu se akuuttisairaaloiden versio, ja se ei välttämättä ole niin kuin ihan ehkä että ei viedä sitä sairaalaa sinne laitokseen mun mielestä. Mä olen samaa mieltä Maijan kanssa, että todella niin kuin sanottu, niin tavallaan niin kuin jatkossa varmaan näin kannattaa toimia. Tässä on vähän ehkä samoja elementtejä kuin tässä akuuttisairaala-asiassa, että tavallaan harvakseltaan tehdään vähän seikkaperäisemmin, mutta sitten tosiaan kun ruvetaan toistamaan, niin tosiaan yksinkertaistetaan ja keskitytään olennaiseen. Yritetään niin kuin toki parhaamme mukaan, mutta todella mahdottomia ei voi saada aikaiseksi, koska ei me niitä voida odota keksimään niitä asioita. Jos niitä ei jostain asiakirjoista löydy, niin ei me niitä mistään sinne saada. Ja siis sehän oli hienoa, kun silloin kun se oli se ensimmäinen haltti, niin miten paljon sen jälkeen niin kuin Keski-Euroopasta ilmestyi niin kuin tämmöisiä omia tutkimuksia sillä samalla metodilla. Eli aina sitten voidaan niin kuin verrata toisiimme, vaikka ei näitä laitoksia kyllä voi verrata toisiinsa. Se on kyllä ihan mahdotonta toisessa maassa, kun maan sisälläkin voi olla niin suuria eroja, niin kuin ainakin Keski-Euroopassa. Niin, mistä erot sitten johtuu, mutta se on kuitenkin stimuloivaa. Joo, kyllä. Ja kyllä sillä muutoksia saadaan aikaiseksi silloin, kun se henkilökunta sitten kuulee niitä tuloksia ja ymmärtää sen, että ei, että tässä olisi jotain ajattelemisen aihetta. Helpompi mennä puhumaan. Joo, ihan samaa mietin, kun mä tosiaan niin kuin sanottu, kun Maija sanoi, että ei ole papereissa merkintöjä, niin todella niin kuin sanottu, niin tässä kun esitellään keisejä, niin tosiaan niin kuin sanottu, niin että sieltä löytyisi nämä tarinat tässä muodossa. Niin... Ei varmasti löydy, ja tämähän oli täysin hypoteettinen, eikä mitenkään, sanotaanko, että ihmiset, jotka istuvat toimistoissa, ovat tehneet nämä esimerkit, ja se varmaan näkyy, mutta ei anneta sen masentaa. Ei. Ja tosiaan se antibioottitieto sieltä varmaan helpommin löytyy, niin se on se kuitenkin. Sehän on jo tieto, että tavallaan ei tiedetä, mihin se menee. Se on tärkeä tieto. Ja sitten mä olisin sanonut tästä vielä, että kun tämä on kovin monimutkainen ja hankalaksi tehty nyt tämä systeemi, niin se validaatioasia on ihan jännä nähdä, että minkälaisia... Että kun itse menee sinne, tai siis meidän porukasta mennään sinne ja katsotaan, niin, että mitä me saadaan siitä irti. Ja sitten sitä voi sinne ECDCin päähän, tai raportoimmekin kyllä, että jos kun tässä varmaan on tarkoitus kuitenkin tätäkin sen akuuttisairaalaprevalenssin tapaan toistaa tiettyin väliajoin myös Euroopan tasolla, niin sitten saataisiin ehkä sitä järkevöitettyä mahdollisesti tulevaisuudessa. Että silleen niin kuin tämä on nyt tämä ensimmäinen iso kerta ja... mitä tulevaisuudessa niin katsotaan, mutta että aivan mahtavaa, että olette mukana. Joo, mutta tosiaan niin kun tätä raskautta, niin kun mekin oli ihan tätä materiaalia, kun käännetään, niin periaatteessa silloin mekin vähän niin uuvahdettu ja vähän niin ihmetelty, mutta mä jotenkin itselleni sen todella perustelen tavallaan sillä, että okei, harvakseltaan tehdään vähän seikkaperäisemmin ja sitten kun toistetaan, niin sitten voidaan keskittyä ja poimia sitten niitä asioita ja elementtejä. Voidaan katsoa pelkkää virtsat ja infektioita, pelkkää virtsakatetria tai jotain muuta. Ihan niinkin yksinkertaisia asioita. Sitten tosiaan valitaan joku yksi infektio, tavallinen infektiotyyppi, joka tulee esille nyt tässä tutkimuksessa, jota katsoo sitten vähän useammin. Tai niin kuin Maija viittasi, että tämä antibioottiasia niin on se minimi ja indikaatio. Ja sitten todella, jos ei tiedetä syytä, niin sehän on tulos jo, että tavallaan tietää, että mennään antibiootteja, mutta ei tiedetä, mihin menee, ja sitten tätä ongelmaa saa tässä muodossa esille. Sitten alkaako meidän aika loppua, mutta niin kuin sanottu, niin onko vielä, herääkö? Mä vielä ihan Maijalta näin. Lopuksi vielä kyselen, sä todella niin kuin sanottu, niin tätä johdon sitoutumista ja lääkäreiden mukaanoloa, niin oliko teillä niin kuin vaikeuksia tavallaan sitten, kun ajattelet tämä 130 paikkaa, mitä te vuoden sisällä niin kuin periaatteessa kiersitte, niin tavallaan semmoista niin kuin tätä pääsyvaikeutta? Tai te, niin kuin... Siis meillähän oli siinä mielessä ideaalinen tilanne, että meidän geriatri-ylilääkäri oli mukana junailemassa tätä asiaa, ja hän oli niin kuin jo
usean vuoden, varmaan kymmenien vuosien aikana kerran vuodessa vierailut näissä paikoissa, että se oli ehdottomasti niin kuin tätä Pertti Karppia, niin kuin, että me kyllä saatiin kahvit tai ruokaa joka paikassa, missä me käytiin, että meitä kohdeltiin hyvin ja meitä ei pidetty millään tavalla urkkioina, mutta se oli aivan taatusti kiitos Pertin, että hän avasi ne ovet, että siinä mielessä kannattaa kyllä. Niin kuin, tässä tulee niin kuin jotenkin mieleen, kun tämä nyt on tämä infektion torjunta tai aina tämmöistä moniammatillista yhteistyötä, niin sitä niin kuin aina niin kuin miettii, että jos tällä alueella todella niin kuin sanottu, niin tätä geriatriyhteistyötä, niin kuin lääkäriyhteistyötä, infektiolääkäriyhteistyötä, niin varmaan niin kuin siinä olisi yksi semmoinen linkki kanssa periaatteessa, ainakin kun näitä suunnitellaan periaatteessa, niin siinä vaiheessa ja nimenomaan mihin Maijakin viittasi, niin tässä tiedottamisasiassa, niin ottaa kuvaan mukaan, niin mä luulen, että se voi kantaa hedelmää sitten pitkällä aikavälillä. Isoissa laitoksissa kuitenkin, joissa on geriatri, niin ilman muuta ihan niin kuin siihen ja aina joku laitoksen ihminen mukaan tekemään siihen, että ei koskaan pelkästään niin kuin sairaanhoitopiirin, että niin kuin se jotenkin pitäisi saada menemäänkin, että se sitten niin kuin rupeisi kohta toimimaan siellä itsessään, eikä meitä tarvittaisi kuin vaan tämmöisenä neuvonantajina tai jotain tämmöistä näin. Että, tulosten että, tulkintaa ja niin, käyttöön niin, ehkä. Niin, että siihenhän meidän pitäisi pyrkiä ehdottomasti, ja yrittäkää parhaanne, mutta älkääkä masentuko, kun niitä ei löydy, että eikä saa moittia ketään. Ne yrittää siellä laitoksia. Minusta se on niin kuin kaikista ikävintä, että aina mollataan näitä pitkäaikaishoidon laitoksia, ja minusta siellä ihmiset tekee hienoa työtä, niin kuin raskasta työtä hienosti. Puitteet ei ole aina optimaaliset. Niin. Ei ole, eikä se ei johdu henkilökunnasta aina välttämättä, että ongelmia vaan varmaan on, että sillä lailla hyvässä hengessä, mutta koittakaa hurahuttaa se geriatri tähän asiaan mukaan. Joo. Alkaako olla tosiaan niin kuin päivä päätöksessä? Kiitetään nyt tosiaan, niin kuin sanottu, niin paikalle tulijoita ja tosiaan etänä seuraajia ja pidetään yhteyttä. Kiitos kaikille.